siihen mallille, että tila olisi täällä. Anna Tommi pallo tänne. Pallo on Kukkolalla. Mitä tekee Kukkola? Onko Kukkola se, joka ratkaisee? Ei vaan se on Mikko Kailiala. Mikko Kailiala vie Eräviikingit superfinaaliin. Hän ratkaisee tämän jatkoajan. Ja mikä sen parempi peli jättäytyä sitten sivuun kuin superfinaali. Miesten superfinaali, vastakkain siis hallitseva mestari Classic sekä täksi kaudeksi syntynyt seura Eräviikingit. Ja tästä lähtee käyntiin superfinaali vuosimallia 2007. Molemmilla ykköset aloittavana. Ja Lassi Vänttinen on siellä ykkösessä toisin kuin merkattiin siis noihin kokoonpanolistoihin. Ja kolmosessa Strömsten nousi todella isoon rooliin tuossa 7. välieräpelissä. Nousi Eräviikinkin osalta ihan johtavaksi pelaajaksi ja teki 2 tärkeää maalia. Niin ja pudotuspeleissä on 4 maalia onnistunut. Strömsten tekee, nyt menettää pallon ja menettää sen pahassa paikassa! Ja maalintekijänä Tino Salminen! Ei todellakaan se pelaaja, jota olisi avausmaalin tekijäksi ennakoitu. Toinen maali näihin pudotuspeleihin ja koko kauden 3. 23-vuotiaalle pakille, Strömstenille, ja Tino Salminen kuittaa. Joo, ja tuossa edeltää Lehtisen hyvä karvauspeli tuossa. Hän antaa mailapaineen siinä Strömstenille ja siitä tulee tuommoinen irtopallo. Tässä tuo mailapaine antoi juuri oikea-aikainen Strömsten epämukavuusalueelle. Salminen saa pallon, irtopallo ja toimittaa sisään. Strandberg voimaton. Ei halua päästää Laasosta etenemään, mutta Laasonen pystyy pelaamaan Saloselle. Salonen pienet steppailun. Salonen jälleen vastassa. Salonen etsii palloon. Ja Salonen sähisee jälleen totuttuu tapaan. Juselius. Laasonen. Nyt Laasonen ja komeasti helättää Roni Laasosen ranne puhuu ja näin tilanne tasan. 1-1. Ei ole Laasosen maalivire ollut ihan parhaimmillaan pudotuspeleissä 12 peliin, toki 6 maalia, mutta kun runkosarjassa mies takutti 29 osumaa, niin nyt saadaan maistella Laasosen rannetta. Erilaisuus, joka täydentää toisiaan. Mutta toistaiseksi eniten parrasvaloissa ehkä yllättäen on ollut molempien joukkueen kolmoset, jotka ovat maalit jo onnistuneet. No monesti se menee näin, koska jos katsotaan näitä ykkös-kakkoskenttiä, niin kyllähän siellä ollaan pienissä marginaaleissa näiden joukkueen taitopuolella, mutta kolmoset voi olla se sitten tällaisessa tilanteessa, joka nousee ratkaisevaan rooliin. Kulmasta jatkaa Classic, ihan jättää pallon Lammiselle. Ei tämä kuvio tuota ainakaan välittömästi toivottua tulosta. Piha pelaa siihen maalin eteen, mutta eipä siinä kauaa kestä, kun Joonas Pylsy räväyttää ja vie Classicin taas johtoon. Pylsyhän on pudotuspeleissä ollut todella vauhdikkaalla pelipäällä, kuten tilastotkin siinä näyttävät. 13 maali Pekalle, Pekka Pylsylle. Pekaksi ja Joonasta kutsutaan ja siitä löytää piha keskustasta Pylsy ja maali. Maaliverkot heiluvat. Joo, ja hyvät toimistoleikit niin sanotusti. Tuolta maalin takaa rakennettu tilanne. Tässä Lamminen vie oman pelaajan mukanaan, tiputtaa tonne taakse ja nyt Pylsy ottaa irti maaliedustalla ja sen jälkeen piha löytää siitä välistä. Kailialan ei pysty estämään, pikku lätty siihen väliin, Pylsyn lapa auki ja takakulma soi. Jääskeläinen. Leikkanen lähtee keskustaan nousemaan. Näitä varmasti myös Leikkaselta tänään nähdään. Leikkanen tulee ja saa pelattua Salolle. Salo todella hankalasta asennosta onnistuu ohjaamaan, mutta ei maaliin asti. Leikkanen vääntää Hyvösen kanssa. Ylönen riistää pallon. Nyt on Eräviikingeillä hyvän näköinen vastaisku Söderling. Siellä on takakulmalla Moilanen, mutta eipä näköjään tarvitse Mika Moilasen edes osua palloon. Nyt on myös vähän onneakin matkassa. Toki hieno kääntö, loistava vastahyökkäys Eräviikingeiltä. Ja saako Moilanen sinne sitten vielä mailansa väliin? Joka tapauksessa tilanne 2-2 ja hurlum he jatkuu. Joo, kyllä tuo menee nähtävästi Salon mailasta omaan maaliin. Joo, tuosta se ohjaus tulee. Ja Niko Salo epäonnisena siinä pyrkii katkaisemaan Söderlingin poikittain syötön ja sitten
ohjaa sen omaan maaliin. Mutta kaikki lähtee Hyvösen erinomaisesta pallonriistosta tuolla kaksikamppailutilanteessa omassa päässä. Ja tässä sitten epäonnesankari tänään Niko Salo, oma maali. Aika vahva teippaus on Hyvösellä vasemmassa polvessa. Jos tässä finaalisarjaa pelattaisiin, niin ei Hyvösenkään kannalta näyttäisi niin hyvältä, mutta nyt kun on yhdestä ottelusta kiinni, niin ainakin Hyvösen puolesta se puhuu. Söderling. Jalonen. Toisaalta näin kun mietitään, nyt pelataan yksi finaali, sillä selvä, mutta kyllä näiden kahden kohtaamisen voisi katsella vähän useammankin pelin, että tämä on tätä taas. Mutta nyt mennään tällä yhden finaalin taktiikalla. Ja juuri näin, hyvä, että on saatu äijät terveenä pelaamaan tätä peliä, suurta päivää. Ja Kailiala etukulmaan upottaa Niko Kailiala. Ja se pieni kirous, mikä tällä kaudella on Kailialaa seurannut Klassikkia vastaan, se päättyy. Ja katsotaanpa sinne studion puolelle, miltäs näyttää Santtu Manner. Enää tarvitaan 2, niin Kailiala räväyttää Santtu Mannerin maaliennätyksen historiaan. Hienosti keskustaan löytyy se tila ja etukulmaan toriseva ei pysty torjumaan, onpa kaunis lauka. Joo, ja tässä on Kailiala tässä maalissa, niin siinä yhdistyy monta asiaa. Siis maalintekijä kyky haistaa se tila, mihin se tulee se syöttö. Sen jälkeen sisään haasto ja riittävän kauas tuolta omasta vartioivasta pakista liike, pallollinen liike. Ja sitten kova laukaus etukulmaa, veskari poikittaisliikellä irti etukulmasta. Ja se oli maalintekijän maali siinä, että Lammisella on tänään ihan selkeä homma tuossa, että hänen tehtävä on pitää Kailiala, jos hän tulee vastaan, niin kurissa. Ja hyvällä höngällä tulee Eräviikingit jälleen Klassikin maalia kohden. Nopeasti kääntää Niko Salo, jättö siihen Salinille! Eipä kauaa murehdi Klassik Kailialan maalia, kun Sali kaksikko kurittaa ja näin tilanne tasa 3-3. Kohtaan tässä ollaan tahdissa, jossa tehdään 20 maalia. Joo, silmät selässä sanon minä. Siinä Niko Saloa parhaimmillaan ottaa omalla liikkeellä 3 pelaajaa itsensä kiinni ja sen jälkeen kaverilla on tilaa ja Eemeli Sali näköjään käy rystyltä kämmeneltä molemmilta homma. Tässä Aasto sisään, toiseen aaltoon tiputus, Salinilla tilaa, juuri se sekunti mitä tarvitaan maalintekijälle maalintekoon ja käsi kattoo ja peli tasa. Tuleeko vielä sitten yksi tilanne, kun Kailiala vetää, siellä on Soini tällä kertaa tekemässä maskia, nyt Lamminen kuitenkin hoitaa leiviskänsä ja näin päättyy ensimmäinen erä ja hei mitä meininkiä. Superfinaali arvoinen ensimmäinen erä, että katsojille viihdettä 3-3. Valmentajat vähän raapii varmaan harvoja hiuksiaan, että mitäs nyt kävi, että 3 maalia hömpsähti sisään omaan päähän, mutta hyvä näin, että on ollut todella hienoa salibändiä. Juselius. Salonen. Tällä kertaa riitä Salosen rahkeet, Juhansson tulee yhdessä Lehtisen kanssa. Hyvin pelaa Lamminen, loistavasti pelaa suorastaan. Ja Sami Juhansson onnistuu tekemään maalin ja näin Klassik 4-3 johtoon. Pysyyköhän se momentum nyt? Joo, ja tuossa nähdään nyt toi Lammisen erinomaisuus, että hän on valmis tuolta puolustajan tehtävistä niin nopeasti osallistumaan noihin hyökkäyksen päättämisiin. Tässä hän tuo tuonne painottomalle puolelle tuen ja siitä jakaa Johanssonille keskelle. Siellä Lamminen taustalla ja tarjoaa rystyllä siitä Johanssonille paratin paikalle paikan. Ja pallo kuitenkin pomppaa hyvin yllättäen Lammiselle. Siinä nähdään, miten erinomaisesti Classic-puolustaja reagoi tilanteeseen. Ja tietokone raksuttaa nopeammin kuin Pentiumi 90-luvulla aikoinaan ja konsana. Ja sieltä tulee syöttö Johanssonille. Ja Johanssonille maali ja Classic 4-3 johtoon. Eräviikinkien avausmaalin ensimmäisessä erässä. Juselius. Ei tahdo päästä nyt kuitenkaan mihinkään ja näin on Saliin kampeamassa Juseliusta sivuun ja tulee ja tekee maali vai onko se Heikkilä, joka Salinin esityön jälkeen onnistuu? Kyllä vain! Nyt jatkuu ehkä vähän yllättävämpien maalintekijöiden lista.
Ja listaus, Tino Salonen teki siis sen ensimmäisen ja nyt onnistuu Oskari Heikkilä. Rynni Salinin kanssa maalin eteen ja Heikkilä se on, joka pallon räpsäyttää sinne Strandbergin taakse ja näin tuo Eräviikinkien pallopito ei johtanut mihinkään muuhun kuin että omassa päässä helisee. Joo, ja nyt ollaan tietenkin tilanteessa heidän kolmoskenttä, Eräviikingin kolmonen on nyt -2 tässä ja Klassikko mennyt kapeammalla pelutuksella kärki edellä. Eräviikingit edelleen kolmonen -2. Tuleeko pelutusmuutoksia? Varmasti vähän painetta nyt siihen on valmennuksen suuntaan. 2 maalin ero, tosin peli on vasta puolessa välissä. Että... Toki Eräviikingeillä Lauri Kapanen on sivussa. Oi, mikä maali! Kyllä haittaa, kun Kukkola tekee nyt todella tärkeän osuman ja tekee komean maalin. Aivan yläkulmaa laukoo pallon. Jani Kukkola, ei ole turhaa tätä miestä hehkutettu. Tuo osuma, se on todella tärkeä ja miten nopea tämä pyörähdys. Ja sen jälkeen ei ehdi Klassikin puolustus peittämään, ei lähellekään, kun pallo on jo maalissa ja näin jälleen maalin päässä Eräviikingit. Joo, siinä nyt Lehtistä viedään 100-0. Tää on Kukkola yksi tavaramerkki, nopea pyörähdys, Pyörtseri veto tuolta, lähtee tuolta laidasta ja Lehtinen jää siinä puolustustilanteessa selkeästi jälkeen. Tulee Leikkaselle heikko syöttö, Söderling pelaa siihen Laasoselle ja Laasonen pääsee hyvältä paikalta yrittämään. Parhaimmillaan tämä Eräviikinkien kakkosen pelaaminen on hyökkäyspäässä ja näyttänyt juuri tällä. Nyt tulee Lehtinen! Oi, Leikkanen syöttää ja Salin upottaa! Nyt oli Leikkasella malttia, kun mies tunnetaan sitä valtavasta lekasta, sitä hirmuisesta laukauksesta, niin nyt yllättyy Strandberg pahapäiväisesti ja Salin on myös unohtunut. Ei auta mitään. Leikkasen noulu ja Salin tyhjään maaliin. Onpa kaunista katsottavaa. Käsittämättömän hieno syöttö tonne takaviistoon, mutta eihän Strandberg tässä tilanteessa voi muuta kuin reagoida tuohon Leikkasen liikkeeseen. Tässä kaikki olettaa, että hän ampuu. Ja sen jälkeen taittaa vielä tonne takaviistoon toiseen aaltoon ja Eemeli Sali kiittää. Taas upea, hieno taidon osoitus. Eräviikinkien puolustuksen siinä oikeastaan aika montakin virhettä ja... Taas tulee lisää. Se lähtää Oskari Heikkilälle. Illan toinen maali ja tilanne 7-4. Nyt on kiristetty ruuvia entisestään ja Klassik jyrää ja kurmuttaa Eräviikinkejä tällä hetkellä. Sami Johansson, Oskari Heikkilä ja se on illan 7. osuma tamperelaisilla. Strandberg kauhoo tyhjää ilmaa. Joo, ja mun papereissa menee kyllä kakkossyöttö nyt Krister Savoselle tuossa vielä. Erinomainen keskialueen syöttö, lankun syöttö sinne Johanssonin ja Johansson löytää sitten takatolpille kurkkaava Oskari Heikkilä. Hieno syöttökombinaatio. Niin. Joo! Sieltä tulee maali! Lisää tulee! Hieno oli! Niko Salo! Nyt ei tarvitse syöttää, kun itse pystyy tuollaisen kunniakujan rakentamaan. Niko Salo vie täysin kiskalle koko Eräviikinkien puolustuksen. Ja viimeistely aivan ensiluokkainen. Eihän tuota nyt kukaan ota kiinni. Ei siis ihan käsittämättömän hieno haasto Niko Salolta. Kämmen rysty, kämmen. Katsokaa tätä kombinaatioa. Sieltä tuodaan pitkälle kädelle. Sen jälkeen alakäsi kiinni kun tarvitaan ja aivan tonne yläpömpeliin. Tässä viedään Hyvöstä noin. Sen jälkeen rystyltä sisään ja nyt viedään Strandbergia ja putken kautta sisään. Sanotaan, että sääntöjen puitteissa menty kovaa, mutta tuomarein hyvin pysynyt näpissä. Sanoisin jopa, että säyseää, vaikka silti vauhtia on riittänyt. Joo, kyllä siinä varmaan molemmissa joukkueissa myös painotettu sitä, että turhia jäähyä ei tulla ottaa tässä. Tiedetään niiden merkitys. Mutta nyt tässä erässä kyllä Klassik otti kuskin paikan ja otti sen murhaavan tehokkaalla viimeistelyllä. 3 minuuttia
minuuttia erää takana ja valtaosan ajasta Eräviikingit on palloa pitänyt. Kukkola matala laukaus, Kailiala! Ja on irtopallossa! Sori Santtu, se on maali numero 20! Ja näin Mikko Kailiala samaan kastiin Santtu Mannerin kanssa. 20 pudotuspelimaalia nyt molemmilla herrasmiehillä. Ja tämä on myös maali, jota Eräviikingit tarvitsi tähän kolmannen erän alkuun. Ja nyt tässä on jännä tilanne. Siinä tulee nyt siis Leikkasella ja Asser Jääskeläisellä ihan selkeä vartiointiongelma. Heistä ei oikein kumpikaan tiedä, että kumman pitäisi Kailiala ottaa maali edustalta. Leikkanen irrottaa omasta mielestä, Asser Jääskeläinen samalla lähtee peittämään tuota laukausta ja Kailiala jää lapa auki ja nokatusten maalivahdin kanssa ja silloin kyllä maaliverkot soi. Tulee Johansson laukaa päin jalosta. Ja tuskin nyt Santtu siellä studiopuolella hirveästi harmittelee, että Kailiala on tasoissa, vaan hyvä pelihän tästä saadaan, eiks vaan Santtu? Joo, nyt ollaan jo iskuetäisyyden Eräviikinkien kannalta, että 3 maalia ei ole mahdoton, mutta omiin ei saisi mennä. No mutta sieltä se oli suorastaan manaus! Jussi Jäntti manaa pallo Johanssonin lapaa ja se tietää sitä, että jälleen joutuu Strandberg kaivamaan pallon omasta rysästä. Sami Johansson maalitekijänä ja nyt Kailiala ja Johansson molemmat aloittavat hurjastelun kolmannessa erässä ja sinne yläkulmaan se menee. Erikoistilanne ja jotenkin kyllä tämä vain pitää pystyä puolustamaan, kun se tiedetään, että Johansson haluaa pallon tuohon paikkaan. Siitä Lamminen tekee hyvän tukiliikkeen täältä vielä sisään aikaisemmin ja se vaikeuttaa tuossa Johanssonin merkkaamista. Mutta on tää kyllä ihan järkyttävän tehokasta tää Klassikin maalintekokyky, että vaikka tulee niin melkein saat aina laskea palloja maalista. Kakkoskentässä ja nyt on Moilanen myös maalinen, sen jälkeen Hyvönen. Nyt tulee rankkari. Nyt tulee rankkari. Näin on kädet päällä ristissä ja Hyvönen sen rankkarin hankkii. Kuka tulee sitten laukomaan? Tässä on nyt ollut ongelmia tuossa maalieduspelaamisessa Klassikilla ja nyt se kostautuu rankkarin muodossa. Tuleeko Lammisella pieni maila rike tuohon Moilaseen maalintekotilanteessa? Tässä tuo tilanne. Aiko tuo Hyvöseen kohdistunut Lehtisen sitten tuolla. Tossa tulee mailaan lyönti. Lehtisen mailaan lyönti siinä maalintekotilanteessa. Alakare aivan oikein sijoittunut tuohon tilanteeseen. Näkee täydellisesti. Täysin selvä rankkaripaikka. Aivan varmasti maalilla tietää, että se on se Kailialan patentti ollut. Ja sinne yrittää nyt rystylle ja hienosti kieputtaa Torisevan. Eipä tule kämmenellä ratkaisu. Kailiala näyttää variaatioita, kyllä riittää. Ja näin 3 maalin päähän jälleen Eräviikingit. On se kova kaveri näissä rankkareissa, kyllä Kailiala. Halu tehdä maalia on niin kova, että opettelee sitten hyvä variaatio noita erilaisia harhautuksia. Ja Kailiala, hieno maali. Ne hermot, ne on todella jääkylmät. Ei mitään hätiköityä tässäkään, vaan katsoo rauhassa ja malttaa. Veikkaan, että se on maalintekijöillä on joku sisäänrakennettu asia, että kun he nauttii siitä maalin tekemisestä, niin ei siinä kannata enää pelätä, vaan se nautinto voittaa pelon. No, tässä vaiheessa Klassikin pelaajatkin uskaltavat jo ottaa toisiaan olkapäiltä kiinni. Se tarkoittaa sitä, että mestaruus on menossa toisena vuotena putkeen Tampereelle. Viime vuonna siis ensimmäinen miesten Suomen mestaruus on tässä rakenteella Klassikilla. Pienimuotoista dynastiaa. Toki pari vuotta, niin sitä ei vielä ihan kunnon dynastiaksi voi kutsua, mutta hyvin on pulla tuunissa, kun vielä tulee Kailialalle paikka. Ei saa sisään. Näin lentävät mailat ilmaan ja Classic juhlii. Classic on Suomen mestari vuosimallia 2017. Eräviikingit kaatuu finaalissa lukemin 9-6.
huima on joukkue, klassikin joukkue kyllä. Osoitti tässä keväällä melkoista kasvua. 1 hävitty playoff-peli tuolla ensimmäisessä sarjassa Indiansia vastaan ja sen jälkeen sitten puhdasta jälkeen. Ei voi muuta sanoa kuin, että joukkue oppi pelaamaan tässä keväällä sekä hyökkäyssuuntaan että puolustussuuntaan joukkueena. Kombinaatiot löytyi. Joukkue oli roolitettu vahvasti siten, että 2 ensimmäistä kenttää johti tuolta edestä tätä ja kolmosella sitten vähän pienempi rooli, mutta sieltäkin yksittäisistä pelaajista tänään esimerkiksi Oskari Heikkilä nousi hienolla tavalla esiin.